Hyvää iltaa. Tämä on A-studio. Hyvää iltaa. Venäjä uhoaa, Ruotsi panikoi, NATO ruostuu. Mikä merkitys EUlla on Suomen turvallisuudelle? Siitä puhutaan tänään alkavassa EU-vaalisarjassamme. Ja tästä väittelemässä Tarja Kruunberg ja Sampo Terho. Ja puhutaan myös rakennemuutoksesta. Suomesta näyttää perusteollisuus haihtuvan ja pikkukrääsä katoavan. Rautaruukki menee ruotsalaisille ja pikkutavaran ihmemaa tiimari lopettaa. Asiakkaat lähettivät tietysti sitä, että hinnat on noussut, että liian kallista niin kuin tiimarin tuotteille ja sitten se tavaravalikoima, että niin kuin määrätyt tuotteet oli suurin piirtein kuin jäljitelmäpentikkiä, että he oli tottunut, niin kuin, että tiimarista saa niin erilaista. Kiva, moikka. Mutta nyt päivän uutiseen. Ruotsalaiset ahmaisevat rautaruukin. Miksi ruotsalaiset menevät siinä eteenpäin, missä suomalaiset uppoavat suohon? Kristan haastattelussa yrittäjyyden professori Erkko Autio. Erkko Autio, tervetuloa A-studioon. Kiitos. Rautaruukin myynti on siis ollut päivän uutinen. Oliko se hyvä vai huono uutinen? No se riippuu vähän miltä kannalta katsoo, että liiketoiminnan säilyvyyden kannalta se on hyvä uutinen, koska siinä rakennejärjestelyssä synnytetään yksikköä, jolla on paremmat edellytykset pärjätä globaalissa kilpailussa. Sitten Rautaruukin työntekijöiden kannalta se varmasti on ymmärrettävää, että siellä on kova huoli, että säilyykö työpaikat, säilyykö oma työpaikka. Sitten ehkä noin nostalgiselta näkökannalta niin on surullista, että todennäköisesti tämä Rautaruukin nimi katoaa. Tässäkin fuusiossa näyttää siltä, että ruotsalaiset ovat niskan päällä. Onko ruotsalainen liiketalouden osaaminen niin paljon parempaa kuin Suomessa? No toisaalta voisi kysyä, että nimeä johtava ruotsalainen pelialan yritys tai kun aikanaan Stora ja Enso yhdistyivät, niin silloin muistan kuinka Ruotsissa kyseltiin, että kuinka tässä nyt näin kävi, että Stora Ensoon tuli suomalainen pääjohtaja. Kun Kone aikanaan nosti asian hissiliiketoiminnot, asia oli kuitenkin johtava hissiyritys maailmassa ja Koneesta ei ollut kukaan kuullutkaan. Et ei se mun mielestä kovin ihmeellistä ole, että suomalaiset ja ruotsalaiset yritykset toistelee toisiaan, kun kerran naapureita ollaan. Ruotsalaisissa on ainakin se hyvä puoli, että he ymmärtää jääkiekkoa, vaikka ei hirveästi sitä osaa pelatakaan. No mutta pääkonttorit näyttävät siirtyvän aika usein Tukholmaan ja samaten yrityksen johto miehittyy tai naisittuu ruotsalaisilla. Onko ruotsalaisten liikkeenjohdon osaaminen niin paljon ylivertaisempaa kuin suomalaisten? No Ruotsissa on hyvää liikkeenjohdon osaamista. Miksi siellä on niin hyvää liikkeenjohdon osaamista? Ruotsillahan on pitkä teollinen historia. Ruotsalaiset yritykset oli aikanaan Tokiossa ja Japanissa, meni Japanin markkinoille 1910-luvulle, kun suomalaiset yritykset alkoi perustella omia tytäryrityksiä ulkomaille 1950-luvulla. Ruotsissa on pitkä perinne, mutta ei se sitä tarkoita, etteikö Suomessa löytyisi hyviä johtavia, että niitä hyviä huonoja johtajia löytyy samalla tavalla Ruotsista kuin Suomestakin. Mutta enemmän Ruotsista. No Ruotsissa on enemmän ihmisiä. No luhova tuho näyttää kauempaa katsottuna ihan kiinnostavalta ilmiöltä, mutta kun se tuho osuu omalle kohdalle ja työpaikka menee, niin mitä sanoisit näille ihmisille, jotka ovat menettäneet tässä rakennemuutoksessa työpaikkojaan ja tulevat niitä menettämään? No se rakennemuutos on ikävä asia, kun se osuu omalle kohdalle. Ja nyt esimerkiksi tässä tämän Rautaruukin fuusion yhteydessä, niin siellä on monella ihmisellä oikea huoli siitä, että säilyykö työpaikka ja miten perheen toimeentulon kanssa käy ja kaikkea tällaista. Mutta toisaalta on myös niin, että taloudessa ei ole mikään niin pysyvää kuin muutos. Että rakennemuutos on merkki siitä, että talous uudistuu. Ja kun vanhan talouden puolella esimerkiksi tässä tapauksessa katoaa työpaikkoja, niin niitä vastaavasti myös syntyy uuden talouden puolelle. Mihin niitä syntyy? No niitä syntyy uusiin yrityksiin, että nettotasolla, jos katsotaan työpaikkojen syntyä ja tuhoutumista, niin voi sanoa nyrkkisääntönä, että vanhan talouden puolelta niitä katoaa, kun vanhan talouden yritykset kohtaa kilpailua halvan työvoiman maista. Sitten taas uuden talouden puolella syntyy uusia innovatiivisia yrityksiä,
joiden syntymät jos niin kuin Suomen talouden haasteena on sitten säilyttää tämä uudistumiskyky, jotta syntyy riittävästi uusia innovatiivisia kasvuyrityksiä. Mikä siihen on? Onko siihen joku poppaskonsti, julkinen tuki, yhteinen sparraus vai miten se saadaan se pöhinä liikkeelle? No siinä tärkeintä on huolehtia siitä, että on olemassa semmoinen hyvä kasvualusta, jossa syntyy uusia innovaatioita ja syntyy yrityksiä, jotka sitten hyödyntää. Onko Suomessa Näitä innovaatioita? Kyllä Suomessa on. Että meillä on tämmöinen indeksi, joka kutsutaan nimellä KEDI-indeksi, Global Entrepreneurship and Development Index, eli globaali yrittäjyysindeksi. Ja siinä indeksillä mitattuna Suomen talouden yrittäjyysdynamiikka on 7. paras maailmassa 120 maan joukossa. Ja siinä indeksissä on parannusta viime vuoteen 10 sijaan. Et Suomessa niin tämä talouden yrittäjyysdynamiikka toimii ja täällä on paljon tällaisia, niin kuin me tutkijat sanotaan, yrittäjyysekosysteemejä, paikallisia yrittäjyysekosysteemejä, joissa tapahtuu kaiken näköisiä asioita. Esimerkiksi Aalto-yliopiston Startup Centeri vastikään julkisti, että heidän uudet yrityksensä on synnyttänyt viime vuoden aikana 2000 uutta työpaikkaa. Ihan lyhyesti, kansainvälinen omistus vai kotimainen omistus? Kumpi on parempi? No ei sillä oikeastaan niin paljon merkitystä. Pääasia on se, että missä se osaaminen on. Ja kunhan siitä osaamisesta huolehditaan, niin onko sitten yrityksen toimitusjohtaja ruotsalainen vai suomalainen, niin ei sillä ole hirveästi merkitystä. Aika paljon sitä kotimaista ajatusta täällä hellitään yhä. No kyllä, ja totta kai onhan asioilla myös tunnearvoa, mutta käytännössä viime kädessä on kyse siitä, että missä se osaaminen on. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Rautaruukki perustettiin vuonna 1960. Kekkosen teollisuuspolitiikka oli silloin voimissaan. Raahen Rautaruukin peruskiven muuraustilaisuuteen saapuneet valtiovallan ja teollisuuden edustajat ovat parhaillaan ryhmittymässä rakenteilla olevalle masuunin perustukselle. Tällä paikalla tullaan hetken kuluttua allekirjoittamaan Rautaruukin peruskirja. Ennen tätä tilaisuutta kutsuvieraat suorittivat kiertokäynnin tehdasalueella. Tasavallan presidentti Urho Kekkonen saapuu ja tilaisuus voi alkaa. Muista kutsuvieraista mainittakoon Rautaruukin hallintoneuvoston puheenjohtaja, pääministeri Ahti Karjalainen, eduskunnan ensimmäinen varapuhemies Paavo Aitio, suuren valiokunnan puheenjohtaja Veijo Sukselainen, eduskunnan toinen varapuhemies Jussi Saukkonen, kauppa- ja teollisuusministeri T.A. Viherheimo sekä huomattava joukko maamme teollisuuden johtohenkilöitä. Rautaruukki osakeyhtiön puolesta minulla on kunnia lausua teidät tervetulleeksi. Tervetuloa studioon, professori Markku Kuisma. Kekkonen muurasi, Karjalainen puhui, Helge Haavisto oli seremoniamestari. Mitä kuvat puhuvat? No kyllä siinä kuvataan aika lailla sitä suomalaista varsin valtiojohtoista teollistamispolitiikkaa, sitä jolla Suomi oikeastaan etenkin toisen maailmansodan jälkeen, mutta jo orastaan itsenäistyttyään alkoi hyvin voimaperäisesti modernisoida Suomea. Se tarkoitti sitä teollistamista, ja koska me oltiin suhteellisen pääomaköyhä maa, niin valtio sai meillä aika vahvan roolin ja sitä kautta poliittinen johto. Siinä on tasavallan presidentti, siinä on ministereitä. Se oli tämmöinen jännä verkosto tämän teollisuuden ympärillä. Voi vähän niin kuin ehkä pelkistää, että Kekkonen oli tavallaan tämmöinen Suomi-konsernin hallituksen puheenjohtaja, siis teollisuuskonserninkin, eikä vaan poliittisen konsernin. Millainen talous- ja teollisuushistoriallinen tapaus on, että nimenomaan Rautaruukki? No se liittyy oikeastaan kahteen asiaan vahvasti. Se liittyy tähän teollistamispolitiikkaan, jossa vähän niin kuin muuallakin Euroopassa ja varsinkin voimaperäisesti Itä-Euroopassa uskottiin tämmöiseen niin kuin raskaaseen perusteollisuuteen. Silloin oli vallalla ajatus, että ensin rakennetaan raskas perusteollisuus ja sitten rakennetaan muuta sen päälle. Jossain ei päästykään sen pitämälle, Suomessa sentään päästiin. Ja se toinen, ehkä vielä tärkeämpi, että se liittyy tähän suureen idänpolitiikan kysymykseen, jonka alalajina oli, ja hyvin keskeisenä alana, idänkauppa ja Rautaruukki, niin kuin Neste vielä tyypillisemmin, oli oikeastaan ulkopoliittisen johdon
kauppapolitiikan instrumentteikin. Sen takia tarvittiin valtiovetoinen Rautaruukki, koska yksityistä nyt ei välttämättä voida sanoa, että sä hoidat ton asiaa, mutta valtionyhtiötä siihen maailman aikaan voittiin. Otetaan tähän puhelu. Puhelimessa on Rautaruukin Raahen tehtaan pääluottamusmies Mika Vuoti. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Rautaruukin toimitusjohtaja Sakari Tamminen on tänään selittänyt yhtiön ajautumista ruotsalaisen käsiin lähes menestystarinaksi. Miten suhtaudut tällaiseen näkemykseen? No kyllä meidän näkemys on se, että yhtiön heikko taloudellinen tilanne johtuu johdon ja hallinnon vääristä strategiavalinnoista, viimeisimpänä nyt tämä konepajasekoilu. Millainen osuus ja missä vaiheessa tämä yhtiön johto on näkemyksesi mukaan epäonnistunut? Mielestäni viimeisen 10 vuoden aikana aika pitkälle rakentamisen osalta, laajennukset sekä konepajojen osalta hyvään taloudelliseen aikaan ostettiin lähes kaikki konepajat, mitkä myynnissä oli, ja ne eivät nyt ole yhtiölle tuottaneet lisäarvoa lainkaan. Ainoastaan hyväksyttävä strategia on tämä lujien terästen ja kulutusta kestävien terästen strategia, joka meillä on tällä hetkellä päätähtäimenä. Miten suhtaudut tulevaisuuteen? No tulevaisuus tietenkin tämän päivän tietojen mukaan on ehkä positiivinen siltä suhteen, että nyt näyttäisi niin, että yhtiön tulee sellainen toimitusjohtaja, joka osaa arvostaa Raahen ja Hämeenlinnan tuotantolaitoksia, että siltä osin luottavaisesti, mutta toki yhtiö ilmoittama 900 henkilön vähentämistarve 3 seuraavan vuoden aikana, niin suureltahan se kuulostaa. Toki emme tiedä vielä sitä, että miten se jakaantuu Suomen ja Ruotsin välille ja eri toimipaikkojen osalta sekä eri henkilöstöryhmien osalta. Mika Vuoti, paljon kiitoksia ja kuitenkin hyvää jatkoa sinne Raaheen ja Oulun seudulle. Kiitoksia. Markku Kuisma, miksi nämä tällaiset yritykset eivät pysy suomalaisten yritysjohtajien hyppysissä? Siellä toisella puolella Lahtea on ruotsalainen saman alan yritys, joka siis kuitenkin ahmaisi Rautaruukin. No ihan yksinkertaisella matematiikalla jo. Se ruotsalainen SS-joukko oli melkein 2 kertaa suurempi, kannattavampi, vahvempi, voimakkaampi, jos ajatellaan, ja niin kuin nyt tapahtuu, että nämä yhdistyy, niin ilman muuta siinä ottaa yli se vahvempi. Siitä jos lähdetään siitä ajatuksesta, että tämmöinen fuusio ei kannata mennä ollenkaan, niin silloin täytyy olla joku toinen strategia, mutta mä ymmärrän siis sen tilanteen hyvin, että tässä maailmanajassa niin Rautaruukki, niin kuin tämä SSABkin, on auttamattomasti liian pieniä ja onnettomia pärjätäkseen tässä niin kuin globaalissa kilpailussa. Niiden on pakko löytää sitä niin kuin muskelia, ei niistä ole siltikään isoja, mutta se on vähän semmoinen, niin kuin, että yritetään nyt näin kokoamalla nämä lähivoimat yhteen. Mutta se, että miksi ruotsalaiset on siinä vahvalla, niin jos Rautaruukki olisi ollut isompi ja kannattavampi, niin suomalaiset on ollut siinä vahvalla. Ei se sen kummallisempaa, ei siinä sen, niin kuin, onko se nyt taidoista tai muusta kysymys, musta se on niin kuin pitkästä historiasta, jossa niin kuin on kumuloitunutta pääomaa ja osaamista. Tietysti vähän vaihtelee yritykseltä, mutta aika usein näin on. Mika Vuoti sanoi tuossa, että johto tuhosi yhtiön 10 vuodessa. Mikä osuus johdolla tällaisissa tapauksissa on? No kyllä, tietysti on suuri. Eihän tätä voi tietenkään menestystarinaksi sanoa. Menestystarina olisi ollut, jos Rautaruukki olisi menestynyt niin hyvin, että se olisi ollut isompi, vahvempi ja voimakkaampi ja pystynyt niin kuin kasvamaan fuusioiden tai yrityskauppojen kautta niin kuin johtavana voimana siinä. Mutta tietysti täytyy muistaa se, että tämä uuden strategia, joka lähti hyvin alkuun mun käsittääkseni, niin sehän pysähtyi kuin seinään finanssikriisin seurauksena, kun markkinat hiljeni joksikin aikaa totaalisesti. Rautaruukki tipahti niin kuin monet tai useimmat muut perusteollisuusyritykset, teollisuusyritykset. Siinä tuli vähän niin kuin huonoa tuuriakin, että jos se hyvä suhdanne olisi jatkunut, niin kuvaus oli ihan toinen, että jos tämän verran annetaan niin kuin lohtupisteitä. Mitä Kekkosen teollisuuspolitiikasta on jäljellä? Hän muotoili sen tällaisessa pienessä kirjasessa, onko maallamme malttia vaurastua? No ei kai siitä nyt enää mitään jäljellä ole. Siis nämä teolliset rakenteet, nämä
isot yhtiöt, sinänsä niiden tuotantolaitokset, vaikka ne ei enää ole välttämättä monetkaan enää suomalaisomistuksessa, nehän on jäljellä. Meillä on Fortumia, meillä on Nestettä, meillä on Outokumpua, sitä osaamista ja teollista tavallaan rakennetta on, mutta ne on jo niin kuin tavallaan ihan elää uudessa maailmanajassa, jossa se vanha tarkoitus ja funktio on hävinnyt. Ne ei ole enää teollistamispolitiikan, ne ei ole enää niin kuin virallisen kaupapolitiikan välikappaleita, vaan ne on nyt enimmäkseen pörssiyhtiöitä. No, varmasti tulee nyt seuraamaan sellainen keskustelu, että mistä johtuu, mitä käänteitä, mitä virheitä tehtiin, mikä oli johdon osuus siihen, että kuitenkin alun perin aika lailla tasavertaisista yhtiöistä. Se oli nimenomaan se SSAB, joka porskuttaa eteenpäin. Rautaruukin nimi häviää ja keskustellaan sitten tästä johdon osuudesta. Sakari Tamminen lähtee sieltä yhtiöstä eläkkeelle 60-vuotiaana. Hän saa mukaansa sellaisen miljoonissa olevan potin. Siellä on palkkioita ja palkkaa 2 vuoden palkkaa ja lisäeläkkeitä ja muuta. Niin. No SSAB on ollut koko ajan oikeastaan vähän isompi ja voimakkaampi, että siinä on sitä historiantumatkaa. Mutta tietysti voi sanoa, että jos siinä, voisiko sanoa omistajapolitiikassa, kun meillä on ollut Outokumpu ja Rautaruukki, 2 teräsyhtiötä, toinen, siinä on tehty tietty työjako, ne on kilpailleet keskenään, ne on kähistäneet keskenään, siellä on varmaan ollut välimiestuomioistuimia ja muita, siis 2 saman omistajan yhtiöitä. Olisiko siitä joskus jo paljon aikaisemmin löytynyt jotakin synergiaa näillä 2? Tietysti nyt kun eletään tässä EU-maailmanajassa, niin olisi varmaan tullut kilpailulainsäädäntö ja muut estämään tämmöisen, mutta ehkä on tehty. No ehkä kaatunutta maitoa ei kannata surra, mutta varmaan tämmöisessäkin. Meillä on näissä valtionyhtiöissä, ei aina ole välttämättä ajateltu, että mikä on sen kokonaisuuden etu ja mikä on sen yhden toimitusjohtajan imperiumin etu, kun on vähän tykännyt olla tämmöisiä toimitusjohtaja- patruunavetoisia firmoja, jossa omistaja on vähän kaukaa katsonut, että mitä siellä tapahtuu. Markku Kuisma, paljon kiitoksia. Politiikassa asiaosaamisen lisäksi pitää osata esittää asiat. Ja nykyisin sekin on tärkeää, miltä näyttää, kun esittää asiat. Sanna Ukkola jatkaa. Jutta Urpilaisen tukka oli kuohkeana kuin Särkänniemen alkukeväinen hattara. Uljas Leijonanharja alleviivaa sitä, että demaripomo on sisuuntunut omien ja vieraiden röykytyksessä. Poliitikko ei pääse enää pitkälle pelkällä asiaosaamisella. Nykypolitiikassa esiintyminen, eleet, ilmeet, jopa vaatteet ovat entistä tärkeämpiä. Television vaaliohjelmista väitellyt Ville Pitkänen havaitsi, että vaatteet korvasivat aatteet 80-luvulla. Pitkänen tutki vaaliohjelmien lisäksi sitä, miten sanomalehdet niistä uutisoivat. Jos me ajatellaan sitä 60- ja 70-lukuen sanomalehtikirjoittelua, niin silloin tosiaan sanomalehdet hyvin vähän kiinnitti huomiota vaikkapa siihen, että millä tavoin poliitikot esiintyi tai mitä heillä oli päällään tai minkälaisia kemioita poliitikkojen välillä vallitsi. Sitten jos me tarkastellaan niin kuin kehitystä eteenpäin, tullaan pikkuhiljaa 80-luvulle, niin siellä jollain tapaa tämä tapa suhtautua poliitikkoihin ja heidän esiintymisen televisiossa alkaa muuttua. Et silloin huomio alkaa enemmän kiinnittyä nimenomaan tämmöisiin niin kuin imagoseikkoihin, henkilöiden esiintymiseen, henkilöiden keskinäiseen pärjäämiseen ja sitten vaalitenttien kohdalla siihen, että millä tavalla poliitikko pärjää tässä toimittajan hiillostuksessa. Mutta alussa oli poliitikko, Kekkonen ja Mustavalko TV. 60-luvun vaaliohjelmissa toimittaja oli pelkkä kirjuri ja poliitikot haastattelivat toisiaan. Vaaliohjelmat keräsivät usein yli 1 miljoona katsojaa ja niistä tuli tärkeä osa puolueiden kampanjointia. Hyvät katselijat, tervetuloa Pasilan televisiokeskukseen seuraamaan suurta vaalikeskustelua. Toimittajat oli siellä lähinnä sitten jakamassa puheenvuoroja ja kellottamassa sitä, että kukin poliitikko sai esittää yhtä pitkän kysymyksen ja vastaukset kestivät niin kauan kuin oli ennalta sovittu. Ajateltiin, että poliitikot pystyy pitämään ikään kuin sen keskustelun semmoisena niin kuin asiallisena ja sitten siihen ei haluttu päästää toimittajia suhmuroimaan väliin. Ei se tavallaan se koko ajattelumalli oli hyvin erityyppinen silloin. Sitten se pikkuhiljaa siinä toimintatavat alkoi muuttua, toimittajat muuttuu ärhäkymmiksi. Vähitellen pikkuruisesta poliitikkojen sylissä istuvasta puudelista varttui vallan vanttera vahtikoira.
Uusi aika alkoi viimeistään, kun estradille asteli toimittaja Leif Salmeen. Kumpi sopii paremmin presidentiksi, Koivisto vai Holkeri? Jaa. TV-toimittajat alkoivat haastaa poliitikkoja ennen näkemättömän aggressiivisesti. Onko teillä varaa ylenkatsoa näin suurta äänestäjäjoukkoa? En minä ylenkatso. Mutta sama kansa, joka vaatii medialta yhä tiukempaa poliitikkojen valvontaa, ärsyyntyy edelleen, kun media panee päättäjät koville. Niin, yleisö on aina suhtautunut hyvin kriittisesti näissä vaalitenteissä toimittajiin, jotka haastaa poliitikkoja. Syötte laitatte pillit pussiin. No, siis ei kokoomus ole laittanut pilliä pussiin, vaan mehän olemme vaatineet sitä neuvottelua niin, mutta koko neuvottelut ajan. eivät etene. Kyllä mä ajattelen, että meillä Suomessakin olisi tilaa tämmöiselle vielä aktiivisemmalle ja haastavammalle journalismille. Vaikka politiikan julkisuus on pinnallistunut ja viihteellistynyt, Pitkänen näkee kehityksen myönteisenä. Tietyllä tavalla voitaisiin myös ajatella, että meillä nyt tänä päivänä kuitenkin politiikkaa käsitellään aika paljon monipuolisemminkin ehkä kuin aikaisemmin. Ne, joita ei politiikka kiinnosta, niin he eivät siihen samalla tavalla törmää enää mitä aikaisemmin. Mutta sitten vastaavasti se osa äänestäjistä, joita politiikka kiinnostaa, niin heille on erittäin runsain, mitä on sitten tietoa tarjolla. Vähitellen vaalitentit ovat muuttuneet keskustelutilaisuuksista mittaviksi mediatapahtumiksi, joiden on katsottu jopa toisinaan ratkaisseen vaalit. Asian rinnalle on kivunut tunne. Kylmän sodan jälkeisten vaikeiden aikojen mentyä ohi Suomen turvallisuuspolitiikassa on ollut aika rauhallista. Mutta nyt palikat ovat yhtäkkiä aikamoisessa liikkeessä. Kylmän sodan aikaan turvallisuuspolitiikka oli Suomessa kaikki kaikessa. Mutta sitten siitä tuli jotenkin tylsää, mikä oikeastaan taitaa olla hyvä asia. Mutta viime aikoina on alkanut tapahtua. Vaikka Ruotsi ei kuulu NATOon, ovat ruotsalaiset tehneet puolustuspolitiikan suhteen aivan toisenlaisia ratkaisuja kuin Suomi. Kymmenkunta vuotta sitten Ruotsissa arvioitiin, ettei sitä oikeastaan uhkaa kukaan. Maa päätti ajaa niin sanotun aluepuolustuksen alas ja keskittyä kriisinhallintaan. Ruotsi on myös luopunut asevelvollisuudesta. Mutta viime kuukausina Ruotsissa on alkanut ennennäkemätön puolustuspoliittinen keskustelu. Ruotsissa on nyt julkisesti niin kansalaiset kuin poliitikotkin heräämässä niiden puolustuspoliittisten päätösten seuraamuksiin, joita tehtiin jo puoli vuosikymmentä sitten, tavallaan ennen Georgian sotaa, mutta nyt vähän jälkijättöisesti kansa on yhtäkkiä herännyt Ruotsin puolustusvoimien todellisuuteen. Ensimmäinen herätys tuli vuosi sitten, kun Ruotsin puolustusvoimaan komentaja Sverker Göransson totesi, että Ruotsi pystyy puolustautumaan yksin noin viikon. Viime pääsiäisenä taas venäläiset sotilaskoneet tekivät hyökkäysharjoituksen aivan Ruotsin ilmatilan tuntumassa. Naton hävittäjät kävivät tilannetta tutkimassa, sen sijaan ruotsalaishävittäjät eivät ehtineet ilmaan lainkaan. Toissa viikolla Ruotsin Sälenissä järjestetyssä puolustuspoliittisessa konferenssissa vaadittiin voimakkaasti paluuta perinteiseen puolustukseen. Ja, när den tidigare moderata försvarsministern stod på den här scenen och sa att Sveriges försvar, det börjar i Afghanistan och så slutar i Sverige, då antogs enligt vår uppfattning helt fel inriktning. Försvaret handlar om försvaret av Sveriges gränser, det svenska territoriums försvaret börjar i Sverige. Selvästi lähes joka puolueessa käytettiin jonkunlaista versiota ajatuksesta, että Ruotsin puolustus alkaa Ruotsissa. Eli palattaisiin vähän ajatukseen, että nyt tehdään edes puolustussuunnittelua. Mutta Ruotsissa on noussut myös kiihkeä NATO-keskustelu. Ruotsin NATO-jäsenyyssuunnitelmista on liikkunut erilaisia huhuja myös diplomaattipiireissä. Mutta pääministeri Fredrik Reinfeldt totesi Sälenin konferenssissa, että asia ei ole ajankohtainen ja että Suomea ei yllätetä. Om detta är otroligt viktigt att säga. Det bör alltid gå i exakt samma takt som också utvecklingen sker i Finland. Det vill säga vi bör prata öppet, kontinuerligt om att agera gemensamt.
Ruotsin pääministeri ja suurimman oppositiopuolueen eli sosiaalidemokraattien puheenjohtaja ovat sanoneet, että mitään dramaattisia käännöksiä ei ole edessä ja nimenomaan viitanneet NATOon. Eli NATO-suhde säilyy, ei ole tarvetta muuttaa ja kyllä meillä on kaikki syy uskoa siihen. Avainasemassa ovat Ruotsin sosiaalidemokraatit, jotka ainakin toistaiseksi vastustavat NATOa. Tärkein este Ruotsin NATO-jäsenyydelle on kuitenkin sama kuin Suomessa, kansa on vastaan. Mutta Ruotsissa NATOn kannatus on selvässä nousussa. Jäsenyyden kannattajien määrä lähenee jo vastustajien osuutta. Salonius Pasternak ei pidä jäsenyyttä lainkaan poissuljettuna. Näen sen ihan mahdollisena, että jopa Ruotsin tämän syksyn vaalien jälkeen niin suht nopeasti tehdään tällainen päätös. Se ehkä on todennäköisin vaihtoehto, mutta se on paljon mahdollisempi kuin se oli edes vuosi sitten. Suomen turvallisuuspolitiikassahan kysymys on aina pohjimmiltaan Venäjästä. Se, että Venäjän asevoimia hyvin järjestelmällisesti vahvistetaan, niin kyllä tarkoittaa, että puolustusvoimien Suomessa on huomioitava tämä ero. Minun mielestäni mitään suurta muutosta ei ole. Suomessa keskustellaan, Ruotsissa keskustellaan ja Ruotsissa keskustellaan vielä joskus jopa menen falsettiin, mutta Venäjän varustautumisen painopiste on strategisten ydinaseiden kohdalla sekä sisäisen turvallisuuden parantamisessa. Venäjän uhka on etelässä. Tarvitsee muuta kuin katsoa Sochiin valmistautuvan Venäjän hermostuneisuutta, ja Venäjän suuri haaste on idässä, se on Kiina. Eli Venäjän painopisteet ovat ehkä muualla kuin mitä meidän keskustelusta joskus saattaa kuvitella. Mutta Venäjä ajaa yhä voimakkaammin etujaan lähialueillaan. Nyt todistetusti Venäjä on ollut valmis käyttämään monia eri voimakeinoja kohdistamaan niitä naapureita kohtaan. Sotilaallista, Georgia tietenkin, mutta myös taloudellista painostusta, diplomaattista painostusta ollaan nähty tämä Ukrainan suhteen. Venäjällä puhutaan nyt suoraan perinteisin geopoliittisiin termein, jossa maailma nähdään etupiiritaisteluna. Se on ikävää. Tässä ei ole etupiirejä, tämä ei ole nollasummapeliä. Ja jos Venäjä näkee tämän asian toisin, niin se on tietysti aiheuttaa jännitteitä. 1990-luvun idea Venäjän integroimisesta länsimaihin arvopohjalta ei näytä onnistuneen. Että Venäjän ja Euroopan välinen näkemyksellinen juopa kasvaa. Siis arvojen eriytyminen on tosiasia. Se näkyy siis siitä näkyy Ukrainassa ja se näkyy myöskin siinä, millä tavalla Venäjä kehittää omaa yhteiskuntansa. Se on huolestuttavaa. Naton kriisinhallintaoperaatiot ovat tarjonneet Naton kumppanuusmaille Ruotsille ja Suomelle mahdollisuuksia yhteistyöhön ilman jäsenyyttä. NATO taas on ruvennut merkkaamaan tätä rajaa hyvin paljon selvemmin. Sanotaan hyvin selvästi, että me autamme liittolaisia, jos näin tarvitaan. Kumppanit eivät ole liittolaisia, teidän ei kannata odottaa apua. Afganistanin ISAF-operaation loppuessa Natossa ei ole halua suuriin kriisinhallintaoperaatioihin ja sotilasliitto selvästi etsii rooliaan. NATO on ruostunut. NATO on monella tapaa myöskin kriisissä ja se johtuu tietenkin siitä, että se NATOn varsinainen tehtävä, niin sitä ei enää ole. Se oli Neuvosto-uhan, siis täytyy muistaa, että 1990-1991 niin silloisessa Itä-Saksassa oli 19 neuvostodivisioonaa. Neuvostoliitolla oli 50 divisioonaa Kiinan vastaisella rajalla. Eihän tätä maailmaa enää ole. Mutta turvallisuus on muutakin kuin tankkien laskemista. Suomen turvallisuuspolitiikan ydinratkaisu on loppujen lopuksi EU-jäsenyys. Sitä perusteltiin Suomessakin alun perinkin nimenomaan turvallisuusratkaisuna. Olemalla mukana Suomi ei enää koskaan olisi yksin. EUn kriisi nähdään ulkoministeriössä vakavana turvallisuusuhkana. EUn sisäisellä tilalla on hyvin syvällisiä vaikutuksia Suomen, voi sanoa, että kansainväliseen asemaan ja sitä kautta Suomen turvallisuuteen ja turvallisuuspoliittiseen asemaan. Ja totta kai se, että unioni on taloudellisessa kriisissä edelleenkin
ja voi sanoa, että hyvin paljon myös poliittisessa kriisissä. Kaikki tämä vaikuttaa niin, että Euroopan unioni on heikompi toimija kuin mitä me toivotaan. Ei turvallisuuspolitiikkaa voi valitettavasti enää kovin tylsänäkään pitää. Tänään alkaa Eurovaalisarjamme, jossa käymme Euroopan unionin ja Suomen kannalta merkittäviä teemoja läpi. Kutsumme A-studioon kaikki istuvat ja jatkoon pyrkivät europarlamentaarikot. Aloitamme tämän sarjan EUn ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Siitä väittelevät Tarja Kruunberg ja Sampo Terho. Vihreiden Tarja Kruunbergin ja perussuomalaisten Sampo Terhon äänimäärät eivät riittäneet läpipääsyyn vuoden 2009 vaaleissa. Molemmat nousivat parlamenttiin varasijalta vuonna 2011. Kruunberg oli Vanhasen toisessa hallituksessa työministerinä ja johti vihreää puoluetta, kunnes hän luopui puheenjohtajuudestaan ja menetti samalla ministerin salkun. Parlamenttiin hän nousi, kun Heidi Hautala palasi Brysselistä kotimaahan kehitysministeriksi. Kruunberg on keskittynyt EUn ulkosuhteisiin. Hän on Iran valtuuskunnan puheenjohtaja ja sekä ulkoasiainvaliokunnan että turvallisuuden ja puolustuksen alivaliokunnan jäsen. Kruunbergin mielestä Euroopan pitäisi luopua ydinaseista voidakseen aidosti vaatia sitä myös muulta maailmalta. Terho puolestaan peri paikkansa Timo Soinilta. Perussuomalaiset kuuluvat parlamentissa eurokriittiseen EDF-ryhmään. Hän istuu vaikutusvaltaisena pidetyssä talous- ja raha-asioiden valiokunnassa. Lisäksi hän on jäsenenä turvallisuus- ja puolustuspolitiikan alivaliokunnassa ja suhteista Kanadaan vastaavassa valtuuskunnassa. Terho on profiloitunut ahkeraksi mietintöjen esittelijäksi. Hän on myös kritisoinut parlamentin toimintaa. Viime viikolla hän kysyi blogissaan kiireiseen äänestystahtiin turhautuneena, onko meppien tarkoituskaan tietää, mitä tekevät. Tarja Kruunberg, tervetuloa A-studioon ja Sampo Terho Brysselissä. Oikein hyvää iltaa. Kiitos, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Presidentti Mauno Koivisto kirjoittaa muistelmissaan, turvallisuuspoliittiset syyt olivat mielestäni se näkökohta, joka kaikkein voimakkaimmin puhui siihen suuntaan, että meidän piti liittyä EU:hyn. Millainen merkitys Euroopan unionilla on Suomen turvallisuudelle? Onko Koiviston peruste edelleen voimassa? Mielestäni Koiviston peruste on erittäin voimakkaasti olemassa. Euroopan turvallisuushan on yksi ja tavallaan Suomen turvallisuus liittyy voimakkaasti Euroopan turvallisuuteen. Ja ei ole ehkä ajateltavissa, että kukaan tekisi minkäänlaista iskua, sotilaallista iskua Suomeen niin kauan kuin Suomi on Euroopan unionin jäsen ja Euroopan unioni toimii tällaisena turvallisuusyhteisönä. Sampo Terho, onko Koivisto edelleen oikeassa tai hänen perusteensa voimassa? Niin, kyllä pitää paikkansa, että Suomen EU:hun liittyminen ja se kansalaiskeskustelu, mitä käytiin silloin ennen EU:hun liittymistä, se pyöri hyvin paljon kylmän sodan trauman ympärillä, eli 40 suomettumisen vuosikymmenen ympärillä. Ja paljon laitettiin silloin toiveita myös, että EU:ssa olisi vahva turvallisuuspoliittinen aspekti. Ja nyt nämä menneet vuosikymmenet on tietysti meille osoittaneet, että tältäkin osin ne toiveet ja lupaukset, mitä EUlle silloin asetettiin, niin ovat paljolti jääneet toteutumatta. Miten Suomen turvallisuus ja turvallisuusintressejä ymmärretään? Te molemmat olette mukana parlamentin turvallisuuden ja puolustuksen alivaliokunnassa. Niin miten siellä ymmärretään Suomen tarpeet? Mielestäni hyvin ymmärretään. Suomi on kuitenkin rajamaa ja ehkä aika syrjäinen EUn näkökulmasta, että en ole huomannut mitään sellaista, että ei ymmärrettäisi tarpeita. Mutta mä näkisin kyllä, että nimenomaan turvallisuuspolitiikassa EU on pitänyt kaikki lupauksensa. Puolustuspolitiikka on toinen asia. Se on olemassa yhteinen EUn ulko- ja turvallisuuspolitiikka ja puolustuspolitiikka, johon Suomikin jäsenmaana kuuluu. Mutta jäsenmaalla ei ole oikeastaan luottamusta kehittää nimenomaan puolustusosiota tässä, mutta turvallisuuspolitiikka on yhteinen. Sampo Terho, millainen on tuo Suomen asema tuossa keskustelussa tuolla alivaliokunnassa, jossa tosiaan molemmat istutte?
No kyllä minä näen sen sillä lailla, että Suomen asema on siinä määrin erilainen kuin useimpien muiden maiden. Nimenomaan sen takia, että 22 jäsenmaata on NATO-maita, Suomi ei ole. Ja myöskin sen takia, että tämä meille niin hyvin tärkeä Venäjä, meille läheinen Venäjä, ei ole lainkaan niin läheinen muille. On hyvin luonnollista, että useimmat jäsenmaat kokee ne turvallisuusuhat keskeisimmiksi myös EUlle, jotka ovat heitä lähellä. Ja monien maiden, ennen kaikkea Etelä-Euroopan maiden, niin huomio kiinnittyy lähinnä Afrikkaan, Lähi-itään ja ehkä niihin siirtomaihin, mitä eri jäsenmailla myös on ollut. On oikein, että EU:ssa on 22 NATO-jäsenmaata ja sitten osa ei ole NATOssa, mutta on paljon maita, joilla on sama turvallisuusuhka kuin Suomella Venäjä. Ja mä uskon, että se katsotaan myös EU:ssa tällä hetkellä tämmöiseksi turvallisuusuhkaksi, varsinkin nyt itäisen naapuruuden kautta. Mutta kyllä mä näkisin, että EUn turvallisuusuhkat on yhteisiä. Siis itäinen naapuruus, Lähi-itä, mitä tapahtuu Lähi-idässä on kaikille EU-maille tärkeä. Mitä tapahtuu EUn sisällä tällä hetkellä talouskriisin takia, niin on myös kaikille EU-maille yhteinen. Et siinä mielessä turvallisuus ei ole jaettu sillä lailla, että joillain mailla on joitain intressejä. Ehkä jos jonkun maan haluaisi ottaa erikseen, niin turvallisuus- ja puolustuksen alivaliokunnassa näkyy Britannian erityinen rooli. Aina kun puhutaan Euroopan turvallisuudesta ja Euroopan turvallisuusratkaisusta, niin Britannia aina viittaa, että tästä ei pidä puhua. Tämä kuuluu NATOlle. Mutta jos uhat ovat yhteisiä, niin politiikka vaikuttaa varsin tempoilevalta ja Ranskalla on hyvin erilainen politiikka kuin Suomella, Virolla, siis ihan näissä että minkälaisiin toimiin lähdetään mukaan. Hyvin individualistisia poliitikkoja eri mailla sen suhteen, miten toimitaan. Tämä pitää paikkansa, kun katsotaan ulkopuolisia maita, esimerkiksi Maliin Ranska hyökkäsi yksin. Mutta jos katsotaan jokaisen omaa puolustusta, niin silloin jokainen maa pitää kyllä kiinni omasta puolustuksestaan ja jokaisella jäsenmaalla on nimenomaan se suvereenisuus siihen suhteen. Ja tämä tuottaa EU-tasolla varsinaisia ongelmia. Jos ajatellaan, se rahankäyttö on tosi huonoa. Meillä on maailman toiseksi suurin armeija, 1,6 miljoonaa miestä aseissa. Lähes 200 miljardia käytetään puolustukseen yhteisesti, joka on enemmän kuin Japanin, Kiinan ja Venäjän yhteensä. Ja sitten ei kuitenkaan saada mitään, että kun oli Libyan tämä NATO pommitti Libyaa, niin silloin eurooppalaisilta puuttui ilmakuljetuskapasiteettia, ilmatankkauskapasiteettia. Että on tämmöinen erittäin huono tapa käyttää rahaa silloin, kun jokainen jäsenmaa tekee sen yksin. Siksi yhteistyö on tärkeää. No nyt katsotaan tätä Suomen näkökulmasta, niin mihin Suomen tässä nyt pitäisi satsata? Tähän EUn yhteiseen puolustukseen vai meidän omaamme? Sampo Terho. Totta kai meillä täytyy olla oma vahva puolustus. EUn yhteinen puolustus ei missään olosuhteissa tule olemaan korvaava, eikä myöskään, vaikka jopa raottaisimme Naton ovea, niin kuin tässä spekuloitiin tässä introssa Ruotsin suhteen, niin silloinkaan Suomen ei koskaan missään olosuhteissa pitäisi luopua omasta vahvasta puolustuksesta. Ja kuten tuossa Tarjakin nyt sitten totesi, niin loppujen lopuksi hyvin erilaiset intressit EU-mailla on puolustuksen suhteen. Ja jos joku on siinä käsityksessä, että täällä meidän esimerkiksi alivaliokunnassa keskustellaan jostain yhteistä turvatakuista tai Euroopan yhteistä puolustuksesta armeijasta, niin todellisuus on huomattavasti vaatimattomampi. Että meidän keskustelut on enemmän sillä tasolla, että mietitään koulutusyhteistyötä tai jotain pieniä yhteisiä hankintoja tai sen suuntaista. Me ollaan tehty puolustusvaliokunnassa kyllä raportti tästä turvatakuusta, mutta mä haluaisin sanoa sen, että oma puolustus ja eurooppalainen yhteistyö ja NATO ei ehkä ole vaihtoehtoja. Tänä päivänä mä uskon, että Ruotsilla ja Suomella on se yhteinen, että kukaan ei pärjää yksin. Ja oma puolustus täytyy olla, niin kuin tässä näytettiin alussa, mutta esimerkiksi Suomen täytyy löytää kansainvälisiä partnereita. Tällä hetkellä se on Pohjoismaat, mikä on tosi hieno juttu. EUn tasolla pitäisi myös tehdä esimerkiksi aseostoissa. Asejärjestelmät on tosi kalliita. 20 seuraavan vuoden aikana EU-maat ostaa 20 eri panssarivaunua ja 7 eri helikopterimallia. Jos nämä tehtäisiin yhdessä, niin kaikki voisi vähentää puolustusmenoja. No puhutaan tästä, joka täällä jo kerran vilahti, tästä Venäjästä, niin mihin me tässä luotamme? Luotammeko suomalaisina Euroopan unioniin vai itseemme?
kun ajatellaan, että tilanne näyttää muuttumaan sellaiseksi, jos tuo Esko Varho jutun tiivistää, että sopimuksenvaraiseen, neuvotteluvaraiseen turvallisuuteen ehkä ei niin paljon voi luottaa, vaan täytyy olla jotakin metallista valmistettua. Niin mikä se on se? Kukaan ei pärjää tänä päivänä yksin. Että täytyy olla tukea muilta. Ja siinä mä näkisin, että pitää olla oma puolustus, mutta myös yhteistyötä Euroopan tasolla. Ja me ollaan Naton kumppanimaa. Sampo Terho, ihan lyhyesti. Niin, kyllä meidän täytyy luottaa jatkossakin omaan puolustuskykyymme kaikissa olosuhteissa, mutta EUn kautta voidaan saada jotain lisäarvoa tämän yhteistyön kautta. Ja siinä mielessä suhtaudun tähän kyllä ihan myönteisesti, kunhan sitä ei kuvitellakaan korvaavaksi meidän omalle kansalliselle puolustukselle. Kiitoksia Tarja Kruunberg ja kiitoksia Sampo Terho Brysselissä. Sitten palataan Suomen maanperälle jykevästi takaisin. Tiimari meni konkurssiin viime syyskuussa. Toimittajamme Virpi Hukkanen seurasi viimeisiä shoppailuhetkiä ovensa sulkevassa myymälässä. Mihin tiimari kahtui? Ehkä viimeistä kertaa. Tänään sai pikkurahalla paljon. Konkurssiin mennyt askartelu ja rihkamakauppa Tiimari myy hyllynsä tyhjiksi tällä viikolla. Ja kukkia ja perhosia. Sitten pieniä semmoisia koristeita, mitä voi laittaa kortteihin. Nalleja, tipuja ja pupuja ja kirjekuoria ja korttipohjia ja sitten noita tarroja tuosta seinältä ja sitten tämmöisiä muumirasioita. Helsingin Oulunkylän myymälä on yksi noin 60 myymälästä, jotka nyt sulkevat ovensa lopullisesti. Näytän tässä, että mulla on tämmöisiä näitä koruja, korvakoruja, kun teen tosi paljon, ja sitten tämmöisiä koristeita, että koristelen laatikoita ja seinää ja kaikkea, niin sitä varten sitten vähän niin kuin decorationia kotiin. Yrityksen konkurssista kerrottiin viime syyskuussa. Tiimarin kokeneilla myyjillä on oma käsityksensä konkurssin syistä. Kauppa on käynyt huonosti jo vuosikausia. Ostoissa on ollut suuri vika, että ollaan myyty ei ole tavarassa, mitä pitäisi olla. Ihan perustuotteet on ollut pidemmän aikaa varastolta loppu yhdessä välissä. Ja sitten jotain tavaraa tilataan niin kuin miljoonittain. Myymäläpäällikkö työskenteli yrittäjänä ruokakaupassa ennen tiimariuransa. Hänen mielestään keskusjohtoinen pörssiyritys unohti suomalaisten asiakkaiden tarpeet. Se asiakkaiden kuunteleminen olisi ollut se yksi tärkeimmistä ja mekin täältä kentältä yritettiin viedä viestiä meidän ostojohtajille, että mitä ne asiakkaat haluaa ja toivoo. Asiakkaat lähettivät tietysti sitä, että hinnat on noussut, että liian kallista niin kuin Tiimarin tuotteille ja sitten se tavaravalikoima, että niin kuin määrätyt tuotteet oli suurin piirtein kuin jäljitelmäpentikkiä, että he oli tottunut, niin kuin, että Tiimarista saa niin erilaista, niin sitten meillä rupesikin olemaan suurin piirtein samanlaista kuin esimerkiksi pentikillä tai jollain muulla vastaavalla. Vaikka pieneen pussiin. No voiko sitä jo? Tiimarin konkurssille on etsitty syitä kiristyneestä erikoiskaupan kilpailutilanteesta ja kaupan siirtymisestä verkkoon. Tiimarin pörssitaivalta seurannut yritysanalyytikko antaa tukensa myyjien käsitykselle. Suomalaisen asiakkaan ääni ei kuulunut. Siitä asti, kun he on listattu pörssiin, siitä asti on tehty paljon strategisia virheitä, mitkä pikkuhiljaa alkoi kumuloitumaan ja kostautumaan. Yhtenä isona voi nostaa tämän ulkomaille aika aggressiivisen laajentumisen Baltiaan, Ruotsiin, muihin Pohjoismaihin, minkä myötä tavallaan heidän fokus kotimaassa heikkeni. Kuluttajille loppuaikana on hyvin epäselvää, mitä Tiimarista saa, mitä varten mentäisi Tiimariin enää. Yhtiön konkurssipesää on hoitanut asianajaja Pekka Jaatinen. Hän on tyytyväinen loppuun myynnissä kertyneeseen rahasummaan. Nyt kun konkurssi alkoi 20. päivä syyskuuta 2013, niin siitä tähän päivään mennessä olemme realisoineet sitä varallisuutta jo yli 30 miljoonalla eurolla. Konkurssipesä on velkaa noin 60 miljoonaa euroa eri tahoille. Pankki sekä tavaran toimittajat saavat osan saatavistaan takaisin. Omistajat sen sijaan menettävät kaiken.
Henkilökunnalta on tullut viestiä, joka on tietysti ollut pettynyt siihen, että ei ole löytynyt jatkajaa, joka on ymmärrettävää. Tämä on vuonna 1975 jo perustettu, varsin tunnettu liike ja on valitettavaa, että sitä jatkajaa ei ole löytynyt. Ja näin ollen työpaikat ihan todella päättyvät viimeistään sitten viimeistenkin osalta helmikuussa. Vaikka Suomen tiimarille ei löytynyt jatkajaa, 3 Baltian maan liikkeet ovat menossa kaupaksi. Siinä neuvottelut ovat vireillä. Ne ovat aika pitkällä ja pyrimme siihen, että se saataisiin tässä ihan lähiviikkojen aikana klousattua. Konkurssipesän hoitaja kiittelee tiimariin myyjiä. Jaatisen mielestä on myyjien ansiota, että rahaa on kertynyt loppuun myyntien aikana niin paljon. Mä veikkaan, että jokaisessa myymälässä melkein se työ on jatkunut samanlaisena, mitä se oli ennen sitä konkurssia. Että ei kukaan meistä ei ole tehnyt hallaa pesälle. Ei tai todella. Työmotivaatio musta tuntuu, että lähinnä varmaan vielä enemmän. Musta tuntuu kanssa, niin jos mahdollista motivaatio on noussut. Se lopullinen taisteluhenki. Ei se ainakaan niin meistä kiinni ole ollut, että näin on käynyt. Että me ollaan ainakin tehty kaikkemme sen eteen. Että on tullut sitä niin. Tiimari yritti päästä takaisin suomalaisten asiakkaiden suosioon loppuaikoina. Valikoima muuttui ja hinnat laskivat. Myymälöitä uusittiin vielä konkurssipäivänä. Mä olin tekemässä niitä hyllyuudistuksia tai myymäläuudistuksia, niin mä olin meidän alueellani muutamassa myymälässä sitten tavaroittamassa niitä uusia myymälöitä. Sen takia se konkurssi-ilmoitus tulikin sitten vähän puun takaa, kun tämmöinen prosessi oli käynnissä täydessä vauhdissa. Muistan vielä, että olin kävelemässä justiin, olin tuossa missä on noi tiimari kattobanderollit, noi toiset, niin siinä kohtaa kun puhelin piippasi ja ystävä oli lähettänyt linkin Ilta-Sanomaan nettijuttuun ja ihmettelin, että miten keskellä päivää ja klikkasin sen, niin siinä luki, että tiimari on mennyt konkurssiin. Muistan sen kuin eilisen. Vielä 3A:n luottoluokitus. Parhaan luottoluokituksen saa tällä viikolla Rautaruukin toimitusjohtaja Sakari Tamminen ansioistaan. Rautaruukki maksoi vuonna 2012 Sakari Tammiselle palkkaa, palkkioita ja lisäeläkemaksuja yli 1 miljoona euroa. Samana vuonna Rautaruukin liiketappio kasvoi yli 100 miljoonaan euroon. Tässä meidän tarinamme tänään nettisivuilta juttua muun muassa turvallisuuspolitiikasta. Huomenna A-talkissa puhutaan kuntien pakkoraosta eli hallituksen kuntapolitiikasta. Kiitoksia seurastanne ja hei hei. Hei hei.